Oppitunti 1. Markkinastrategia. Meidän on aloitettava kattava kilpailija-analyysi voidaksemme arvioida tehokkaasti uusimpia markkinamuutoksia. Se on erittäin hyvä suunnitelma. Haluamme pysyä kilpailijoiden edellä tämän epävakaan tilikauden aikana. Olen huomannut, että pääkilpailijamme on viime aikoina lisännyt merkittävästi läsnäoloaan sosiaalisessa mediassa. Heidän uuteen kestävän kehityksen mukaiseen pakkausaloitteeseensa kohdistuu paljon hypeä, ja se on trendikäs nuorten kuluttajien keskuudessa. On kiistanalaista, perustuvatko heidän ympäristöväitteensä läpinäkyvään dataan vai onko kyse vain ovelasta markkinointimateriaalista. Totuudesta riippumatta meidän on varmistettava, että oma brändimme pysyy merkityksellisenä ja tarjoaa jatkossakin erinomaista vastinetta rahalle. Delegoin tiedonkeruun nuoremmalle tutkimusryhmälle tämän iltapäivän loppuun mennessä. Voisitteko harkita myös heidän äskettäisen yritysostonsa tutkimista tuossa pienessä ohjelmistokehitysyrityksessä? Todellakin, tuo yritysosto viittaa siihen, että he valmistautuvat integroimaan tekoälyn asiakaspalveluunsa. Emme saa jäädä jälkeen teknologisessa innovaatiossa, jos haluamme säilyttää nykyisen markkinaosuutemme. Aion laatia strategisen ehdotuksen, jossa hahmotellaan vastauksemme näihin uusiin teollisuuden haasteisiin. Kykysi ennakoida kilpailijoidemme liikkeitä on yksi vaikuttavimmista ammatillisista ominaisuuksistasi. Huomaan, että huolellinen havainnointi paljastaa usein suuryrityksen julkisten toimien taustalla olevat hienovaraiset aikomukset. Autan teitä tarjoamalla vertailukelpoisesti uusimmat tilinpäätökset toissijaisilta kilpailijoiltamme. Se on korvaamatonta, sillä tarvitsemme kokonaisvaltaisen kuvan koko maisemasta ennen kuin esittelemme sen hallitukselle. Olen varma, että ennakoiva lähestymistapamme tuottaa osakkeenomistajillemme myönteisiä tuloksia tulevina kuukausina. Meidän on pysyttävä ahkerina ja sopeutumiskykyisinä, sillä globaalin kaupankäynnin vauhti kiihtyy edelleen nopeasti. Järjestän löydöksemme selkeäksi ja ytimekkääksi esitykseksi tiistai-aamun kokoustamme varten. Odotan innolla lopullisen luonnoksen tarkistamista, kun olet syntetisoinut tärkeimmät datapisteet. Oppitunti 2. Sosiaalinen verkostoituminen. On täysin normaalia tuntea epäröintiä astuessaan huoneeseen, joka on täynnä tuntemattomia ammattilaisia. Minulla on useita urasuunnitelmia, mutta miten minun pitäisi lähestyä ihmisiä ja aloittaa keskusteluja tuntematta oloani kiusalliseksi? Sinun kannattaa aloittaa kohteliaalla esittelyllä ja ehkä kysyä kysymys heidän meneillään olevista ammatillisista projekteistaan. On vallitseva uskomus, että menestyäkseen tarvitaan täydellisesti harjoiteltu hissipuhe. Tällaisille puheille annetaan paljon hypeä, mutta mielestäni aito kiinnostus muita kohtaan on paljon tehokkaampaa. On kiistanalaista, pitäisikö näissä tapahtumissa keskustella henkilökohtaisista kiinnostuksen kohteista vai pitäytyä tiukasti ammatillisissa aiheissa. Uskon, että yhteisen sävelen löytäminen työn ulkopuolella usein rakentaa vahvemman ja kestävämmän ammatillisen suhteen. Yritän löytää ihmisiä, jotka jakavat intohimoni ympäristön kestävyyttä ja yritysten etiikkaa kohtaan. Se on erinomainen strategia, sillä yhteiset arvot tarjoavat luonnollisen lähtökohdan merkitykselliselle vuoropuhelulle. Miten voin päättää keskustelun tyylikkäästi, kun se on saavuttanut luonnollisen pysähdyspisteen? Voit kiittää heitä heidän ajastaan ja ilmaista halukkuuden ottaa heihin yhteyttä ammattimaisen digitaalisen alustan kautta. Harjoittelen esittelyäni vertaisteni kanssa ennen kuin varsinainen verkostoitumistilaisuus alkaa tänä iltana. Luottamus on taito, joka paranee usein,
joten älä anna muutaman alkuvaiheen epäröinnin lannistua. Mielestäni neuvosi ovat erittäin käytännöllisiä ja ne ovat vähentäneet merkittävästi sosiaalisten tilanteiden pelkoani. Autan sinua mielelläni, sillä sosiaalisen armon hallitseminen on yhtä tärkeää kuin akateemiset saavutuksesi. Pidän kehonkieleni avoimena ja ylläpidän ystävällisen ilmeen vaikuttaakseni lähestyttävämmältä muille. Se varmasti auttaa sinua vaikuttamaan itsevarmalta, vaikka tuntisitkin olosi hieman epävarmaksi. Olen nyt valmis aloittamaan istunnon ja soveltamaan tänään keskustelemiamme tekniikoita. Toivotan sinulle onnea matkaan. Olen varma, että saat tänään paljon arvokkaita yhteyksiä. Oppitunti 3. Urapolut. Meidän tulisi tarkastella henkilökohtaisia kiinnostuksen kohteitasi, jotta voimme määrittää, mikä ammatillinen polku toisi sinulle eniten tyydytystä. Nautin monista eri aktiviteeteista, mutta minun on vaikea valita yhtä suuntaa yliopisto-opintoilleni. Voit hoitaa eläimiä ja olla eläinlääkäri, jos pidät ruoanlaitosta, voit olla ammattikokki. Uusiutuvaan energiaan ja ekologiseen ennallistamiseen keskittyviin, vihreisiin työpaikkoihin on trendaavaa kiinnostusta. Teknologia-alan urakehitykseen kiinnitetään paljon huomiota, mutta monet ammatilliset roolit ovat edelleen erittäin kiistanalaisia ja aliarvostettuja. Uskon, että jokainen ammatti tuo mukanaan ainutlaatuisen panoksen yhteiskuntamme vakauteen ja vaurauteen. Annan sinulle listan harjoittelumahdollisuuksista, joissa voit seurata eri alojen ammattilaisia. Uskotko, että ihmisen tulisi asettaa intohimonsa etusijalle korkean taloudellisen korvauksen mahdollisuuden sijaan? Se on herkkä tasapainoilu. Ura, joka on sopusoinnussa arvojesi kanssa, johtaa kuitenkin yleensä suurempaan pitkän aikavälin onnellisuuteen. Aion tutkia meribiologian alan tutkijan koulutusvaatimuksia. Uteliaisuutesi luontoa kohtaan viittaa siihen, että tieteellinen ura olisi erittäin sopiva valinta. Aion myös tutustua ruoanlaittoon, sillä mielestäni ruoanlaitto on hyvin meditatiivista. Mielestäni useiden kiinnostuksen kohteiden yhdistäminen auttaa sopeutumaan paremmin jatkuvasti muuttuvilla globaaleilla työmarkkinoilla. Menen ensi viikolla ammattimessuille keskustelemaan paikallisen ammattikorkeakoulun edustajien kanssa. Se on ennakoiva askel, joka auttaa sinua keräämään tarvittavat tiedot tietoon perustuvaa päätöstä varten. Olen kiitollinen ohjauksestasi, se on tehnyt uranvalinnan ajatuksista paljon helpompia. On ammatillinen vastausuuni auttaa sinua selviytymään näistä tärkeistä elämänmuutoksista selkeästi ja luottavaisin mielin. Keskustelen näistä vaihtoehdoista vanhempieni kanssa tänä iltana, jotta näen, mikä heidän mielestään sopisi minulle parhaiten. Odotan innolla seuraavaa tapaamistamme, jossa voimme tarkentaa valintojasi jatkotutkimastesi pohjalta. Oppitunti 4. Koulutuskustannukset. Yliopisto-opiskelijoiden kasvava taloudellinen taakka on tulossa merkittäväksi huolenaiheeksi kansantaloudellemme. Jotkut ohjelmat vaativat keskiarvon A, ja lukukausimaksut ovat nousseet viime vuosina, kun hallitukset ovat siirtäneet enemmän vastuuta yksilöille. Tämä rahoitusmallien muutos on johtanut kiistanalaiseen keskusteluun laadukkaan koulutuksen saatavuudesta kaikille kansalaisille. Ajatusta verkkopohjaisista tutkintoista perinteisen kampuspohjaisen oppimisen edullisempana vaihtoehtona ympäröi paljon hypeä. On trendikäs keskustelun aihe siitä, onko digitaalisen koulutuksen laatu verrattavissa lähiopetukseen. Uskon,
että oppilaitoksen arvovalta sanelee edelleen suuren osan yliopistotutkinnon koetusta arvosta. Laadin lainsäädäntövaliokunnalle tiedotteen suurten opintovelkojen vaikutuksesta asunnon omistamiseen. Pitäisikö yritysten mielestäsi ottaa suurempi rooli tulevien työntekijöidensä koulutuksen tukemisessa? Jotkin yritysyhteistyöt ovat osoittautuneet menestyksekkäiksi, mutta ne herättävät usein huolta akateemisen tutkimuksen riippumattomuudesta. Aion analysoida tietoja muista maista, jotka tarjoavat kansalaisilleen ilmaista tai voimakkaasti subventoitua korkeakoulutusta. Vertaileva analyysisi tarjoaa kipeästi kaivatun näkökulman vaihtoehtoisiin tapoihin rahoittaa koulutusjärjestelmämme. Mielestäni koulutusmahdollisuuksien eriarvoisuus on yksi aikamme polttavimmista yhteiskunnallisista ongelmista. Meidän on varmistettava, että opiskelijan potentiaalia ei rajoita hänen perheen taloudellinen asema tai tausta. Viimeistelen tilastokaaviot tänä iltana, jotta ne ovat valmiita koulutuksen tasa-arvoa käsittelevää konferenssia varten. Erinomainen. Tarjoan laadullisia tapaustutkimuksia, jotka korostavat korkean lukukausimaksun ohjelmissa opiskelevien opiskelijoiden henkilökohtaisia kamppailuja. Kiitos, sekä datan että henkilökohtaisten kertomusten avulla argumenttimme ovat paljon vakuuttavampia poliittisille päättäjille. Tavoitteenamme on puolustaa järjestelmää, joka palkitsee ansioista ja ahkeruudesta taloudellisten etuoikeuksien sijaan. Olen varma, että tutkimuksemme edistää tietoisempaa julkista keskustelua tästä tärkeästä aiheesta. Olen samaa mieltä kanssasi. Hyvin koulutettu väestö on vauraan ja innovatiivisen yhteiskunnan perusta. Oppitunti 5. Puistoaktiviteetit. On upea päivä ulkoiluun. Harkitsin vierailua kaupungin keskuspuistossa tänä iltapäivänä. Mitä aktiviteetteja siellä voi tehdä? Voimme pitää piknikkävelyn, pelata erilaisia urheilulajeja tai vain lukea. Suihkulähteen lähellä järjestettävistä uusista ulkoilmajoogatunneista on tällä hetkellä paljon hypeä. Mielestäni hyvinvoinnin korostaminen kaupunkiympäristöissä on erittäin myönteinen kehitysaskel yhteisölle. On kiistanalaista, pitäisikö kaupallisten tapahtumien sallia julkisissa puistoissa viikonloppuisin. Uskon, että niin kauan kuin tapahtumat ovat osallistavia eivätkä vahingoita ympäristöä, ne lisäävät kaupungin viehätystä. Otan mukaan frisbeeni ja mukavan viltin, jotta voimme nauttia auringosta muutaman tunnin. Aion valmistaa herkkuvoileipiä ja valikoiman tuoreita hedelmiä pikniklounaaksi. Kuulostaa ihastuttavalta lisäykseltä suunnitelmiimme. Otan mukaan myös kylmää kivennäisvettä. Tiedätkö, onko ruusutarha vielä täydessä kukassa tässä vaiheessa kesäkautta? Uskon niin. Paikallinen puutarhayhdistys mainitsi, että kukat ovat tänä vuonna poikkeuksellisen eloisa. Otan mukaan laadukkaan kamerani, jotta voin ottaa valokuvia maisemista ja luonnosta. Mielestäni puisto tarjoaa välttämättömän pakopaikan arjen melulta ja jatkuvalta liikkeeltä. Tapaan teidät pääsisäänkäynnillä puolen tunnin kuluttua, kun olen valmistanut tarjoilut. Se on täydellinen järjestely. Varmistan, että minulla on puistolupani varatulle istumapaikalle. Odotan innolla rentouttavaa päivää luonnon helmassa poistumatta pääkaupunkiseudulta. Olen samaa mieltä. On etuoikeus, että asuinalueemme lähellä on näin laaja viheralue. Nähdään pian. Muistathan käyttää aurinkosuojaa, sillä lämpötilaindeksi on tänään melko korkea.
Pidän sen varmasti mielessä. Odotan innolla rauhallista ja tuotteliasta iltapäivää kanssasi. Oppitunti 6. Kulttuuriarvostus. Viimeaikainen matkamme halki mantereen on antanut minulle täysin uuden näkökulman globaaliin kansalaisuuteen. Miten tämä kokemus vaikutti näkemykseesi eri kulttuureista? Se sai minut arvostamaan ihmisten perinteiden monimuotoisuutta. Olen huomannut, että kielieroistamme huolimatta vieraanvaraisuuden ja ystävällisyyden perusarvot ovat yleismaailmallisia. Vapaaehtoismatkailun ympärillä on paljon hypeä ja on kiistanalaista, tarjoavatko nämä matkat todellisia pitkän aikavälin hyötyjä. Keskustelun jatkuessa uskon, että muodostamillamme henkilökohtaisilla yhteyksillä on pysyvä vaikutus maailmankuvaamme. Yhteiskuntatieteissä on käynnissä keskustelu kulttuurisen empatian tärkeydestä kansainvälisten konfliktien ratkaisemisessa. Dokumentoin keskustelumme paikallisten yhteisöjohtajien kanssa ja jaan ne yliopiston opintoryhmällemme. Uskotko, että pitkäaikainen asuminen vieraassa ympäristössä on paras tapa oppia uusi kieli? Se on ehdottomasti mukaansa tempaavin menetelmä, koska se pakottaa kommunikoimaan erilaisissa arkipäivän tilanteissa. Jatkan oppimieni paikallisten tapojen, kuten perinteisen teeseremonian, harjoittamista täällä kotona. Näiden yhteyksien ylläpitäminen vierailemiimme kulttuureihin on erinomainen tapa säilyttää henkilökohtainen kasvumme. Mielestäni matkustaminen haastaa ennakkokäsityksemme ja pakottaa meidät kohtaamaan omat kulttuuriset ennakkoluulomme. Se on nöyräksi tekevä kokemus, joka muistuttaa meitä siitä, kuinka paljon meillä on vielä opittavaa ympäröivästä maailmasta. Alan suunnitella seuraavaa retkikuntaamme, kun olemme saaneet aikaa levätä ja käsitellä nykyisiä muistojamme. Autan sinua tutkimaan alueita, joita ei tyypillisesti löydy valtavirran matkaesitteistä. Kiitos, olen innokas tutkimaan paikkoja, jotka tarjoavat autenttisemman ja vähemmän kaupallisen kulttuurikokemuksen. Olen varma, että tulevat matkamme rikastuttavat elämäämme ja laajentavat älyllisiä näköalojamme. Tunnen syvää kiitollisuutta siitä, että sain olla mukana näin merkityksellisessä projektissa. Olen samaa mieltä kanssasi. Nämä kokemukset todella määrittelevät ymmärryksemme laajemmasta inhimillisestä kokemuksesta. Oppitunti 7. Kohottava musiikki. Huomaan, että oikeanlainen musiikkivalinta voi muuttaa perustavanlaatuisesti tunnetilaani vaativan työpäivän jälkeen. Olen samaa mieltä. Musiikilla on ainutlaatuinen parantava voima. Mikä kappale tekee huonosta päivästä paremman sinulle? Minulle 1960-luvun klassinen soul-kappale tarjoaa aina välittömän lohdun ja ilon tunteen. Low fidelity-biitteihin kohdistuu trendikästä kiinnostusta keinona parantaa keskittymistä ja vähentää psyykkistä stressiä. Uusimpia pop-hittejä hehkutetaan paljon, mutta mielestäni niistä usein puuttuu vanhempien klassikoiden emotionaalinen syvyys. On kiistanalaista, onko moderni digitaalinen tuotanto vähentänyt musiikkiteollisuuden raakaa sielua ja aitoutta. Uskon, että vaikka teknologia on muuttanut ääntä, olennainen ihmissuhde on pysynyt samana. Aion luoda henkilökohtaisen soittolistan piristäviä kappaleita kuunneltavaksi aamutyömatkallani. Se on loistava idea. Se auttaa sinua aloittamaan työpäiväsi positiivisella ja keskittyneellä asenteella. Uskotko, että tietyillä musiikkitaajuuksilla voi olla fyysinen parantava vaikutus ihmiskehoon? Jotkut tutkijat tutkivat ääniterapian käyttöä, vaikka tiedeyhteisö on edelleen jonkin verran jakautunut aiheesta.
Etsin joitakin klassisia sävellyksiä, jotka on sävelletty erityisesti herättämään rauhan ja tyyneyden tunnetta. Mielestäni sinfonisen sovituksen monimutkaisuus tarjoaa rikkaan kudelman mielen tutkittavaksi ja rentoutumiseksi. Ostan tämän levyn uudelta paikalliselta artistilta, joka tunnetaan runollisista sanoituksistaan ja akustisesta tyylistään. Paikallisten muusikoiden tukeminen on erinomainen tapa varmistaa, että kaupunkimme luova kulttuuri kukoistaa jatkossakin. Olen utelias kuulemaan mielipiteesi uusimmasta kokeellisesta elektronisesta musiikista, josta on tullut erittäin suosittua viime aikoina. Pidän sitä kiehtovana, vaikka se vaatiikin hyvin erilaista kuuntelua kuin perinteiset genret, joista yleensä pidän. Tuon kuulokkeeni seuraavaan tapaamiseemme, jotta voimme vaihtaa kuulumisia viimeaikaisista suosikkiloidöistämme. Odotan sitä innolla. Haluan aina laajentaa musiikkikirjastoani korkealaatuisilla suosituksillasi. Oppitunti 8. Lontoon varaaminen. Hyvää iltapäivää. Ymmärtääkseni valmistaudutte suurelle kansainväliselle matkalle Yhdistyneeseen kuningaskuntaan. Hei, suunnittelen matkaani Lontooseen. Voisitteko auttaa minua hotellihuoneen varaamisessa ja matkasuunnitelman laatimisessa? Autan sinua mielelläni. Etsitkö perinteistä luksushotellia vai jotain modernimpaa ja keskeisempää? East Endin Boutique-hotellien ympärillä on paljon hypeä, sillä ne tunnetaan taiteellisesta sisustuksestaan. Se on trendikäs alue, vaikka jotkut matkailijat pitävät sitä hieman kiistanalaisena vilkkaan yöelämän melun vuoksi. Haluaisin mieluummin sijainnin, josta on helppo pääsy historiallisiin maamerkkeihin, kuten Lontoon Toweriin. Aion etsiä Westminsterin alueelta hyvämaineisen paikan, joka tarjoaa sekä mukavuutta että historiallista viehätystä. Voitteko auttaa minua myös ostamaan lippuja teatteriesitykseen kuuluisalla West Endin alueella? Voin todellakin varmistaa premium-paikat suosituimpiin esityksiin, jos teemme varaukset tällä viikolla. Mielestäni kaupungin historia kiehtoo minua eniten, erityisesti viktoriaaninen ja georgialaistyylinen arkkitehtuuri. Järjestän yksityisen kävelykierroksen, joka keskittyy kaupungin arkkitehtoniseen kehitykseen viimeisten 3 vuosisadan aikana. Luuletko, että 5 päivää on riittävä aika kokea kaupungin tärkeimmät nähtävyydet? Se on hyvä lähtökohta, vaikka Lontoo onkin niin laaja, että sen piilotettujen nurkkien tutkimiseen voisi käyttää koko elämänsä. Vahvistan matkapäivämääräni tänä iltana ja lähetän teille virallisen vahvistuksen sähköpostitse. Erinomaista, annan sinulle myös tietoa tehokkaimmista tavoista liikkua julkisessa liikenteessä. Olen todella innoissani tästä matkasta. Se on ollut elinikäinen unelmani vierailla Britannian pääkaupungissa. Se on todella merkittävä kaupunki, joka tarjoaa jotakin kaikenlaisille matkailijoille heidän henkilökohtaisista kiinnostuksen kohteistaan riippumatta. Kiitos ammattimaisesta avustasi, se on tehnyt suunnitteluprosessista paljon nautinnollisemman ja vähemmän stressaavan. On ilo varmistaa, että ensimmäinen Lontoon vierailusi on ikimuistoinen ja täydellisesti järjestetty kokemus. Oppitunti 9. Kulinaariset työkalut. Laadukas teräsarja on tärkein investointi jokaiselle, joka on tosissaan kokkaamisesta kiinnostunut. Olen vaikuttunut näistä veitsistä, ne ovat teräviä ja helppokäyttöisiä. Kuulostaa fantastiselta. Mistä sait nämä? Nämä taotaan käsin pienessä työpajassa, joka on valmistanut ammattityökaluja yli 2 vuosisadan ajan. Keraamisista veitsistä puhutaan tällä hetkellä paljon, mutta olen kuullut, että ne voivat olla melko hauraita pudotettuina.
Se on kiistanalainen aihe kokkien keskuudessa, vaikka keramiikka on terävää, perinteinen runsashiilinen teräs on edelleen alan standardi. Kotiruuanlaitossa trendikäs suuntaus on minimalistinen keittiö, jossa omistaa vain muutaman erittäin laadukkaan esineen. Uskon, että se on paljon parempi lähestymistapa kuin omistaa kymmeniä halpoja työkaluja, jotka eivät toimi tehokkaasti. Ostan 20-senttisen kokkiveitsen ja pienemmän kuorimaveitsen aloittaakseni ammattilaiskokoelmani. Sinun kannattaa myös harkita laadukasta teroituskiveä terien terävyyden ylläpitämiseksi kotona. Opetatko minulle oikean tekniikan vihannesten kuutiointiin ilman henkilövahinkojen riskiä keittiössä? Annan mielelläni sinulle yksityistunnin. Turvallisuus ja tarkkuus ovat hyvän ruoanlaiton perusta. Mielestäni oikeiden välineiden käyttö tekee ruoanlaitosta paljon tehokkaampaa ja nautinnollisempaa. Tylsä terä on itse asiassa vaarallisempi kuin terävä, koska se vaatii enemmän voimaa ja on altis luistamaan. Etsin myös tukevan puisen leikkuulaudan, joka ei vahingoita näiden hienojen instrumenttien pintaa. Se on viisas päätös. Päätypuusta valmistetut vaahtera- tai Saksan pähkinälaudat ovat paras valinta veitsen terän säilyttämiseen. Olen innokas aloittamaan uusien taitojeni harjoittelun ja luomaan hienostuneempia annoksia illallisvierailleni. Mielestäni ruoanlaiton ilo kasvaa huomattavasti, kun luottaa käyttämiinsä välineisiin. Käsittelen näitä esineitä erittäin huolellisesti ja varmistan, että ne pestään ja kuivataan käsin jokaisen käyttökerran jälkeen. Juuri tuo kunnioitus laitteitasi kohtaan erottaa ammattilaisen amatöörikokista. Oppitunti 10. Todellinen historia. Meidän on varmistettava, että tutkimuksemme perustuu ensisijaisiin lähteisiin, jotta vältytään populaarihistorian yleisiltä väärinkäsityksiltä. Olen samaa mieltä. Monet ihmiset pitävät myyteistä ja tylsistä faktoista, mutta historia on sitä, mitä todella tapahtui. Historia on todellista elämää. Menneisyyden todellisuus on usein paljon monimutkaisempi ja kiehtovampi kuin oppikirjoissa esiintyvät yksinkertaistetut versiot siitä. Mikrohistoriaan kohdistuu kasvavaa kiinnostusta, sillä se tarkastelee tavallisten ihmisten elämää pelkkien kuninkaiden ja sotien sijaan. Historiallista fiktiota hehkutetaan paljon, vaikka se onkin kiistanalaista, kun se peittää todellisen totuuden draaman vuoksi. Uskon, että esi-isiemme aitojen kamppailujen ymmärtäminen antaa meille syvemmän näkökulman omaan aikaan. Vietän iltapäivän tarkastelemalla tutkimiemme 1800-luvun diplomaattien alkuperäisiä kirjeitä. Uskotko, että historioitsija voi olla täysin objektiivinen tulkitessaan menneisyyden tapahtumia? Se on jatkuva haaste. Meidän on kuitenkin pyrittävä minimoimaan henkilökohtaiset ennakkoluulomme ja seuraamaan näyttöä. Järjestän arkistovalokuvat aikajärjestykseen tulevaa julkista näyttelyämme varten. Tarkkuutesi yksityiskohtiin varmistaa, että yleisölle esittämämme kertomus on sekä tarkkaa että kiinnostavaa. Vanhojen pergamenttien pölyinen tuoksu saa historian tuntumaan paljon konkreettisemmalta ja välittömämmältä. On syvällinen kokemus pitää kädessään asiakirjaa, jonka on kirjoittanut satoja vuosia sitten elänyt henkilö. Laadin yhteenvedon taloudellisista olosuhteista, jotka johtivat 1900-luvun alun yhteiskunnallisiin uudistuksiin. Se on kriittinen osa tutkimastamme, sillä taloudellinen välttämättömyys on usein poliittisen muutoksen ensisijainen ajuri. Olen kiitollinen mahdollisuudesta työskennellä tämän projektin parissa. Se on syventänyt arvostustani historiallista menetelmää kohtaan. On tärkeää,
että säilytämme kollektiivisen muistimme eheyden, jotta emme toista menneisyyden virheitä. Jatkan kadonneiden väestönlaskentatietojen etsintää alueellisessa arkistorakennuksessa huomenna aamulla. Toivotan teille menestystä etsinnässänne. Unohdetun tosiasian paljastaminen on yksi ammattimme suurimmista palkinnoista. Oppitunti 11. Aktiiviset yhteisöt. Mielestäni meidän on mietittävä uudelleen lähestymistapaamme historiallisen alueen kaupunkikehitykseen. Olemme pärjänneet parhaiten silloin, kun olemme nähneet yhteisön aktiivisena kasvun osallistujana, emme staattisena kokonaisuutena, jota vastustetaan ja rajoitetaan. Se on syvällinen näkökulma, sillä perinteinen suunnittelu usein kohtelee asukkaita esteinä pikemminkin kuin kumppaneina. Nykyaikaisessa kaupunkikeskustelussa 15 minuutin kaupunki-mallia ympäröi merkittävä hype. Se on kiistanalaista joidenkin yritysten omistajien keskuudessa, jotka pelkäävät, että rajoitettu ajoneuvojen käyttö vähentää heidän tulojaan. Trenditiedot kuitenkin viittaavat siihen, että jalankulkijaystävälliset alueet itse asiassa lisäävät paikallista taloudellista sitoutumista. Järjestän julkisen foorumin laadullisen tiedon keräämiseksi paikallisilta asukkailta. Uskotko, että digitaalinen joukkoistaminen on tehokas tapa ottaa nuorempi väestöryhmä mukaan näihin päätöksentekoon? Se on hyödyllinen työkalu, mutta meidän on varmistettava, ettemme syrjäytä niitä, jotka ovat teknisesti vähemmän taitavia. Laadin ehdotuksen yhteisölähtöisestä muraalihankkeesta keskusaukion esteettisen arvon parantamiseksi. Se edistää asukkaiden keskuudessa omistajuuden ja ylpeyden tunnetta, mikä on välttämätöntä yhteiskunnallisen vakauden kannalta. Meidän tulisi myös asettaa etusijalle viheralueiden luominen, jotka kannustavat spontaaniin sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Mielestäni menestyneimmät asuinalueet ovat niitä, joissa ihmiset tuntevat aitoa yhteyttä ympäristöönsä. Aion keskustella liikenneministeriön kanssa leveämpien jalkakäytävien toteuttamisesta. Erinomaista. Laadin raportin siitä, miten aktiiviset yhteisöt edistävät kaupunkien eristäytyneisyyden vähentämistä. Olen varma, että osallistava strategiamme johtaa elinvoimaisempaan ja joustavampaan kaupunkiin kaikille. Kaupunki, joka kuuntelee asukkaitaan, on todellakin rakennettu kestämään useita sukupolvia. Viimeistelen kokouksen esityslistan tänä iltana, jotta voimme esitellä nämä ideat pormestarille huomenna. Odotan innolla tätä keskustelua, sillä on aika omaksua dynaamisempi ja ihmiskeskeisempi lähestymistapa työhömme. Oppitunti 12. Globaali ystävällisyys. Olen pohtinut erilaisia vuorovaikutuksia, joita meillä on ollut paikallisten asukkaiden kanssa siitä lähtien, kun saavuimme tähän maahan. Kaikki kansanryhmät ovat kohdelleet minua erittäin ystävällisesti kaikkialla, missä olen asunut tai matkustanut. On rohkaisevaa havaita, että hyväntekeväisyys ylittää sosioekonomisen aseman ja kulttuuriset rajat. Mediassa on paljon hypeä globaaleista jakautumisista, mutta oma kokemukseni viittaa aivan toisenlaiseen todellisuuteen. On kiistanalaista väittää, että ihmiset olisivat luonnostaan hyviä, mutta matkoillamme keräämämme todisteet tukevat tätä väitettä. Huomaan, että negatiivisiin uutisiin keskittyvä trendi usein hämärtää tavallisten ihmisten päivittäisiä myötätunnon tekoja. Dokumentoin useita näistä myönteisistä kohtaamisista tulevassa matkablogissani tarjotakseni tasapainoisemman näkökulman. Uskotko, että matkailijan oma asenne vaikuttaa siihen, millaisen vastaanoton paikalliset hänet saavat? Ehdottomasti, kunnioittava ja avoin käytös saa yleensä aikaan lämpimän ja vieraanvaraisen reaktion muilta. En koskaan unohda sitä iäkästä herrasmiestä,
joka käveli useita korttelia vain varmistaakseen, että löysimme oikean rautatieaseman. Tällaiset epäitsekkäät ohjausteot ovat osoitus ihmisen yhteistyön ja empatian kestävästä hengestä. Mielestäni nämä pienet yhteyden hetket ovat arvokkaampia kuin mikään muistomerkki tai museo, jossa käymme. Olen täysin samaa mieltä. Kansa on minkä tahansa kansakunnan todellinen sielu ja minkä tahansa kansainvälisen retkikunnan kohokohta. Pyrin säilyttämään tämän ystävällisyyden hengen palatessani omaan yhteisöön ja ollessani tekemisissä vierailijoiden kanssa. Se on hieno tavoite, sillä vieraanvaraisuus on hyve, jota tulisi harjoittaa yleisesti ja ennakkoluulottomasti. Olen kiitollinen mahdollisuudesta todistaa näin laajaa anteliaisuutta ulkomailla ollessamme. Jaan kiitollisuutesi, se on muuttanut syvällisesti näkemystäni globaalin ihmisperheemme luonteesta. Viimeistelen illan muistiinpanon ja valmistaudun lähtöömme pohjoiseen provinssiin huomenna aamulla. Olen varma, että tulemme kokemaan samanlaista lämpöä jatkaessamme tämän kauniin alueen tutkimista. Oppitunti 13. Matkustushalukkuus. Tämä tehtävä vaatii huomattavaa liikkuvuutta, koska asiakkaamme sijaitsevat useissa kansainvälisissä keskuksissa. Oletko halukas matkustamaan? Ehdottomasti, nautin uusien paikkojen tutkimisesta ja erilaisiin ammatillisiin ympäristöihin sopeutumisesta. Se on erinomaista, koska työhön kuuluu usein työskentelyä eri aikavyöhykkeillä hyvin lyhyellä varoitusajalla. Mielestäni globaalien konsulttien kasvava kysyntä vaatii suurta joustavuutta ja kulttuuritietämystä. Kansainvälisen liiketoiminnan glamuuria korostetaan paljon, mutta se voi olla kiistanalaista siihen liittyvän fyysisen uupumuksen vuoksi. Olen täysin tietoinen haasteista ja olen kehittänyt kurinalaisen rutiinin terveyteni hallitsemiseksi tien päällä. Tarkistan referenssisi varmistaakseni kokemuksesi projektien hallinnasta useilla maantieteellisillä alueilla. Uskotko, että kasvokkain tapahtuva vuorovaikutus on edelleen välttämätöntä digitaalisen viestinnän hallitsemalla aikakaudella? Luottamuksen rakentaminen kansainvälisten kumppaneiden kanssa vaatii usein fyysistä läsnäoloa, jota videopuhelulla ei voida toistaa. Varmistan, että matkustusasiakirjani ovat aina ajan tasalla, jotta yritykselle ei aiheudu logistisia viivästyksiä. Arvostamme konsulteissamme suuresti ennakoivaa lähestymistapaanne hallinnollisiin vaatimuksiin. Mielestäni erilaisten yrityskulttuurien kokeminen omakohtaisesti antaa syvemmän ymmärryksen globaaleista markkinatrendeistä. Olen samaa mieltä, paikallista kontekstia ymmärtävä konsultti on paljon tehokkaampi kuin pelkästään dataan perustuva. Odotan innolla lisäohjeitasi tämän tehtävän rekrytointiprosessin seuraavasta vaiheesta. Otan sinuun yhteyttä viikon loppuun mennessä keskustelaksemme teknisestä arvioinnista ja mahdollisesta aloituspäivämäärästä. Olen erittäin innoissani mahdollisuudesta liittyä tiimiisi ja osallistua globaaliin toimintaasi. Etsimme henkilöitä, jotka pystyvät edustamaan yritystämme ammattitaitoisesti ja rehellisesti ympäri maailmaa. Olen varma, että taitoni ja intohimoni kansainväliseen työhön tekevät minusta erittäin sopivan ehdokkaan. Arvostan avoimuuttasi tänään. Oli ilo oppia lisää ammatillisista pyrkimyksistäsi ja kokemuksistasi. Oppitunti 14. Perheroolit. On kiehtovaa havaita, miten perheroolimme ovat pysyneet suhteellisen samoina, vaikka olemme aikuistuneet. Pikkuveljeni on perheen vauva. Mielestäni me kaikki hemmottelemme häntä liikaa. Se on totta,
vaikka hän onkin melko karismaattinen ja usein käyttää asemaansa välttääkseen osansa kotitöistä. Syntymäjärjestysteoriaa ja sen vaikutusta sisarusten persoonallisuuspiirteisiin tutkitaan paljon. Keskimmäisen lapsen oireyhtymästä puhutaan paljon, mutta pidän sitä kiistanalaisena aiheena psykologien keskuudessa. Uskon, että vanhempamme olivat paljon rennompia hänen kanssaan kuin meidän kanssamme, kun olimme hänen ikäisiään. Muistutan häntä, että hän on nyt tarpeeksi vanha auttamaan siivoamisessa tämän suuren perhekokoontumisen jälkeen. Uskotko, että vanhimman lapsena oleminen on antanut sinulle enemmän vastuuta urallasi? Se on todennäköistä. Olen aina tuntenut tarvetta näyttää teille molemmille positiivista esimerkkiä kaikessa, mitä teen. Yritän olla hänelle tiukempi hänen akateemisten velvollisuuksiensa suhteen tulevan lukukauden aikana. Se olisi hyödyllistä hänen kehitykselleen, sillä hänen on opittava kurinalaisen ja itsenäisen työn arvo. Minusta on mielenkiintoista, miten erilaiset roolimme perheessä ovat muokanneet ainutlaatuista näkemystämme maailmasta. Eroavaisuuksistamme huolimatta yhteinen side on elämämme vakain ja tukevin elementti. Menen pyytämään häntä auttamaan isäämme grillaamisessa ennen kuin muut vieraat saapuvat. Se on järkevä suunnitelma. Pieni vastuu ei varmasti vahingoita hänen asemaansa perheen suosikkina. Olen iloinen, että kävimme tämän keskustelun. On tärkeää pohtia näitä dynamiikkoja aika ajoin. Olen samaa mieltä. Menneisyyden ymmärtäminen on avain terveiden ja tukevien ihmissuhteiden ylläpitämiseen tulevaisuudessa. Nähdään pian pöydässä. Uskon pääruuan olevan melkein valmis tarjoiltavaksi kaikille. Odotan sitä innolla. Ei ole mitään nautinnollisempaa kuin rauhallinen iltapäivä lähimpien sukulaisten kanssa. Oppitunti 15. Uudet kampaukset. Minun on sanottava, että uusi ulkonäkösi on varsin silmiinpistävä. Se on merkittävä muutos aiempaan tyyliisi. Kyllä, nautin uusien kampausten kokeilemisesta. Se on hauskaa ja säästää rahaa verrattuna kalliimpiin muotimuutoksiin. On vaikuttavaa, miten yksinkertainen ulkoasun muutos voi muuttaa koko ammatillisen ja henkilökohtaisen olemuksen. Sosiaalisessa mediassa on tällä hetkellä trendikäs hypetys, T7, kauneustekniikoista ja hiustenhoidosta. On kiistanalaista, pitäisikö yksilöiden yrittää monimutkaisia toimenpiteitä kotona ilman ammattitaitoa ja työkaluja. Mielestäni omien hiusteni hallinnan oppiminen antaa luovaa tyydytystä ja taloudellista riippumattomuutta. Harkitsen itselleni tänään modernimpaa leikkausta, koska olen pitänyt saman tyylin yllä jo useita vuosia. Uskotko, että kampauksen tulisi noudattaa tiukasti ammattialan perinteisiä normeja? Vaikka jotkut alat ovat edelleen konservatiivisia, on kasvava trendi hyväksyä monimuotoisempia ja henkilökohtaisempia ilmaisuja. Autan sinua valitsemaan tyylin, joka täydentää kasvonpiirteitäsi ja on samalla sopiva toimistoosi. Arvostan neuvojasi, sillä sinulla on erittäin tarkka silmä esteettiselle tasapainolle ja nykytrendeille. Huomaan, että hiusten vaihtaminen on usein merkki uuden vaiheen tai henkilökohtaisen projektin alusta elämässäni. Se on symbolinen tapa päivittää näkemystä ja lisätä henkilökohtaista itseluottamusta ennen suurta elämäntapahtumaa. Aion ostaa laadukkaita luomutuotteita varmistaakseni, että hiukseni pysyvät terveinä tiheästä muotoilusta huolimatta. Se on viisas investointi, sillä hiusten terveys on aivan yhtä tärkeää kuin itse visuaalinen tyyli.
Olen utelias näkemään muodonmuutoksesi. Olen varma, että uusi ilme on sinulle erittäin virkistävä. Siirryn nyt muotoilutuoliin. Olen melko optimistinen pienen muutoksen tekemisen suhteen tänään. Odotan sinua vastaanottoalueella. Minulla on useita lehtiä luettavana sillä aikaa, kun hoidat tapaamisesi. Odotan innolla rehellistä mielipidettäsi lopputuloksesta, kun stylisti on saanut työnsä valmiiksi. Oppitunti 16. Tiimiviestintä. Nykyinen työmäärä on ennennäkemätön, ja olen huolissani nuoremman henkilöstömme mahdollisesta loppuunpalamisesta. Minun on kommunikoitava tehokkaasti tiimini kanssa hallitakseni kiireellisiä tilanteita ja ylläpitääkseni korkeaa tuottavuustasoa. Olen havainnut, että selkeät viestintälinjat estävät väärän tiedon leviämisen yrityskriisin aikana. Johtamisessa on trendikästä hypeä radikaalista läpinäkyvyydestä, vaikka se on edelleen kiistanalainen johtamiskäytäntö. Uskon, että tiimillä tarvittavan kontekstin tarjoaminen auttaa heitä ymmärtämään yksittäisten tehtäviensä tärkeyden. Pidän päivittäin 10 minuutin tiedotustilaisuuden varmistaakseni, että kaikki ovat päivän päätavoitteidemme mukaisia. Se on erinomainen strategia. Lyhyys ja tiheys ovat usein tehokkaampia kuin pitkät ja harvat kokoukset. Uskotko, että digitaaliset viestintäalustat ovat parantaneet vai haitanneet kykyämme tarjota selkeitä ohjeita? Vaikka ne tarjoavat nopeutta, niistä usein puuttuu kasvokkain tapahtuvan keskustelun vivahteikkaisuus, mikä johtaa mahdollisiin väärinkäsityksiin. Kannustan alaisiani käyttämään äänipuheluita kaikissa asioissa, jotka vaativat yksityiskohtaista tai arkaluontoista selitystä. Keskittymisesi johtamisen inhimilliseen ulottuvuuteen on syy siihen, miksi osastosi suoriutuu jatkuvasti niin hyvin. Mielestäni tiimi, joka tuntee itsensä kuulluksi ja arvostetuksi, pysyy todennäköisemmin uskollisena vaikeina aikoina. Meidän on myös laadittava protokolla sellaisten ongelmien siirtämiseksi eteenpäin, joita ei voida ratkaista välittömästi osastotasolla. Laadin vuokaavion, joka hahmottelee tulevan laaja-alaisen projektimme päätöksentekohierarkian. Erinomaista. Tarkistan asiakirjan varmistaakseni, että se integroituu saumattomasti olemassa oleviin yrityskäytäntöihimme. Olen varma, että yhteistyökykymme auttaa meitä selviytymään näistä haasteista tinkimättä standardeistamme. Jaan luottamuksesi, tehokas johtajuus rakentuu selkeän viestinnän ja keskinäisen luottamuksen varaan. Palaan nyt toimistooni aloittamaan iltapäivän tiedotustilaisuuden vanhempien koordinaattoreideni ja avustajieni kanssa. Pidä minut ajan tasalla kaikista merkittävistä kehitysaskeleista, jotka saattavat vaatia henkilökohtaista puuttumistani asiaan tai lisäresursseja. Oppitunti 17. Rajojen asettaminen. Minun on ollut viime aikoina yhä vaikeampaa erottaa ammatilliset velvollisuuteni henkilökohtaisesta elämästäni. No, olen työskennellyt rajojen asettamisen ja aikataulun noudattamisen parissa varmistaakseni, että pysyn tuottavana ja terveenä. Se on välttämätön kurinalaisuus, sillä fyysisen toimiston puute voi johtaa jatkuvaan työhön. Hustlekulttuurin ympärillä on paljon hypeä, ja sen vaikutus mielenterveyteen on melko kiistanalainen. Mielestäni trendikäs painotus, työ- ja yksityiselämän integrointiin on usein vain kohtelias tapa kuvailla ylimääräisten työtuntien tekemistä. Uskon, että kaikkien ammatillisten ilmoitusten sammuttaminen kello 6 jälkeen illalla on välttämätöntä toipumiseni kannalta. Yritän nimetä asunnossani tietyn alueen omaksi työtilaksi luodakseni henkisen esteen. Huomaatko,
että tiukka aamurutiini auttaa sinua siirtymään tehokkaammin ammatilliseen ajattelutapaan. Todellakin, ammattimaiseen pukeutumiseen pukeutuminen jopa etätöissä auttaa minua ylläpitämään kurinalaisuutta. Käytän digitaalista ajastinta varmistaakseni, että pidän säännöllisesti taukoja tietokoneen näytöltä tunnin välein. Se on terveellinen tapa, joka ehkäisee fyysistä rasitusta ja ylläpitää kognitiivista selkeyttäsi koko päivän. Huomaan, että luovuuteni lisääntyy merkittävästi, kun annan itselleni aikaa myös muille kuin työhön liittyville aktiviteeteille. Meidän on muistettava, että olemme enemmän kuin vain ammatillisia tuotoksiamme. Henkilökohtainen hyvinvointimme on suurin voimavaramme. Viimeistelen viikkosuunnitelmani tänä iltana ja varmistan, että olen varannut aikaa liikunnalle ja lukemiselle. Organisointikysi ovat ihailtavia. Yritän jäljitellä strukturoitua lähestymistapaasi hallitakseni omaa aikaani paremmin. Jaan mielelläni mallipohjiani kanssasi, jos uskot niiden olevan hyödyllisiä juuri sinun organisaatiollesi. Arvostaisin sitä todella paljon. Olen päättänyt ottaa takaisin henkilökohtaisen aikani ja parantaa elämänlaatuani kokonaisuudessaan. Olen varma, että pienellä itsekurilla ja selkeillä rajoilla tunnet olosi paljon tasapainoisemmaksi ja tyytyväisemmäksi. Odotan innolla näiden muutosten tekemistä. Kiitos, että annoit minulle tänään niin käytännöllisen ja tukevan näkökulman. Oppitunti 18. Toimiston hallinto. Olen innokas oppimaan ne erityiset hallinnolliset protokollat, jotka varmistavat tämän osaston sujuvan toiminnan joka päivä. Jokaisella työpisteellä on kyniä ja liijykynät pöydällä. Sihteeri kirjoittaa muistikirjaan tallentaakseen kaikki saapuvat puhelut. Näen, että kaiken päivittäisen ammatillisen viestinnän konkreettisen kirjaamisen ylläpitämiselle annetaan suuri arvo. Vaikka digitaalisia työkaluja hehkutetaan niiden tehokkuudesta, on kiistanalaista, ovatko ne yhtä luotettavia kuin fyysinen logi. Vaikka paperittomat toimistot ovatkin trendikästä kehitystä, monet oikeudelliset asiakirjat vaativat edelleen fyysisen allekirjoituksen. Uskon, että digitaalisten ja perinteisten menetelmien yhdistelmä tarjoaa vankimmän organisaatiojärjestelmän. Varmistan, että täydennän paperitarvikkeita joka maanantai-aamu, jotta työnkulkumme ei keskeydy. Oletko vastuussa kellarikerroksen varastotilassa sijaitsevien fyysisten arkistojen järjestämisestä? Otan mielelläni tuon vastuun. Mielestäni historiallisten asiakirjojen luokittelu on varsin palkitsevaa. Annan teille avaimen turvalliseen arkistokaappiin, jossa säilytämme arkaluontoisimpiä henkilöstöasiakirjoja. Ymmärrän, että luottamuksellisuuden säilyttäminen on hallinnollisten tehtäviemme kriittisin osa tässä yrityksessä. Mielestäni siisti työpoita heijastaa siistiä mieltä ja johtaa paljon tehokkaampaan työpäivään. Olen täysin samaa mieltä. Otan tavaksi siivota työtilani ennen toimistolta lähtöä joka ilta. Näytän teille, miten suurikapasiteettista skanneria käytetään, jotta voimme aloittaa vanhempien asiakastiedostojen digitoinnin. Se on merkittävä hanke, mutta se varmasti parantaa tietojemme saatavuutta tulevaisuudessa. Olen tyytyväinen tähänastiseen edistymiseesi, sinulla on erittäin ammattimainen ja pikkutarkka lähestymistapa tehtäviisi. Kiitos. Olen sitoutunut tukemaan tiimiä ja varmistamaan, että toimistomme pysyy hallinnollisen erinomaisuuden malliesimerkkinä. Jätän teidät nyt aamupostin jakelun loppuun, kun itse osallistun johdon tiedotustilaisuuteen 3. kerroksessa. Suoritan tehtävän ripeästi loppuun ja siirryn sitten arkistointiprojektiin, kuten keskustelimme aiemmin tänä aamuna.
Oppitunti 19. Verkkoturvallisuus. Viimeaikaiset maailmanlaajuiset kyberhyökkäykset edellyttävät paljon aggressiivisempaa lähestymistapaa digitaaliseen puolustukseemme. Juuri niin, ja älkäämme unohtako myös wifi-verkkomme suojaamista, sillä se on usein haavoittuvin sisäänpääsykohta. Olen havainnut, että monet työntekijät käyttävät edelleen heikkoja salasanoja toistuvista turvallisuuskoulutuksista huolimatta. Monivaiheisen todennuksen ympärillä on paljon hypeä, ja siitä on tulossa uusi standardi yritysten tietoturvalle. Se on kiistanalaista joidenkin työntekijöiden keskuudessa, jotka kokevat lisävaiheet haittaavansa heidän päivittäistä tuottavuuttaan. Yksittäisen tietomurron kustannukset ovat kuitenkin paljon suuremmat kuin turvallisen kirjautumisprosessin aiheuttama pieni haitta. Toteutan pakollisen salasanan päivityksen koko osastolle tämän työviikon loppuun mennessä. Uskotko, että tekoäly pystyy lopulta ennustamaan ja estämään kyberuhkia reaaliajassa? Jotkut tutkijat ovat optimistisia, mutta toiset pelkäävät, että hakkerit käyttävät tekoälyä myös luodakseen kehittyneempiä hyökkäyksiä. Teen haavoittuvuusarvioinnin kaikille etäkäyttöpisteillemme varmistaakseni, ettei niissä ole piileviä heikkouksia. Tekninen asiantuntemuksesi verkkoarkkitehtuurissa on elintärkeä voimavara yrityksemme immateriaalioikeuksien suojaamisessa. Mielestäni uusimpien turvallisuusprotokollien seuraaminen on jatkuva mutta välttämätön osa ammattiamme. Meidän on myös koulutettava asiakkaitamme henkilötietojensa suojaamisessa julkisia digitaalisia portaalejamme käyttäessään. Aion laatia turvallisuustiedotteen, jossa selitän tietojen kalasteluyrityksen yleisimmät merkit selkeällä kielellä. Se on ennakoiva askel, joka vähentää merkittävästi onnistuneen sosiaalisen manipuloinnin hyökkäyksen riskiä käyttäjiimme. Olen päättänyt varmistaa, että verkkomme pysyy linnoituksena kaikkea luvatonta ulkoista tai sisäistä pääsyä vastaan. Olen samaa mieltä kanssasi, turvallinen digitaalinen ympäristö on luottamuksen perusta nykyaikaisessa verkottuneessa maailmassamme. Viimeistelen palomuurin asetukset tänä iltana ja ajan sarjan tunkeutumistestejä varmistaakseni uudet tietoturvasäännöt. Erinomaista, tarkkailen järjestelmälokeja epätavallisen toiminnan varalta, kun suoritat näitä kriittisiä teknisiä päivityksiä. Oppitunti 20. Suunnitelmien viimeistely. Olemme vihdoin päässeet yhteisymmärrykseen Välimeren ryhmäjuhlamme kohteesta. Hienoa! Kun olet vahvistanut päivämäärät, voit alkaa varata majoitusta ja tutkia paikallisia lentovaihtoehtoja. Olen löytänyt useita huviloita, joissa on oma uima-allas ja jotka sijaitsevat lyhyen matkan päässä paikallisilta rannoilta. Tällä hetkellä kyseisellä rannikkoalueella on paljon hypeä ympäristöystävällisestä matkailusta. On trendikäs aihe keskustella siitä, miten voimme minimoida hiilijalanjälkemme nauttien samalla kansainvälisestä matkustamisesta. On kiistanalaista, voiko vihreä matkailu todella kompensoida pitkän matkan lennon ympäristövaikutuksia. Ehdotan, että osallistumme paikalliseen metsänistutushankkeeseen tasapainottaaksemme matkailumme vaikutusta. Se on erittäin harkittu aloite, jota varmasti muu ryhmä tukee mielellään. Luon jaetun laskentataulukon, johon kaikki voivat syöttää omat lentotietonsa ja ruokavalionsa. Pitäisikö meidän mielestäsi palkata paikallinen opas auttamaan meitä tutustumaan alueen historiallisiin maamerkkeihin? Opas tarjoaa todellakin historiallista kontekstia ja paikallista näkemystä tavalla, jota matkaopas ei yksinkertaisesti pysty tarjoamaan. Vahvistan perinteiseen alueelliseen keittiöön erikoistuneen pitopalvelun saatavuuden pääillallisellemme.
Matkan kulinaarisiin puoliin panostaminen tekee juhlinnasta epäilemättä entistäkin ikimuistoisemman kaikille. Mielestäni hyvin suunniteltu matkasuunnitelma antaa meille mahdollisuuden rentoutua ja nauttia kokemuksesta ilman logistista stressiä. Meidän on varmistettava, että meillä on joustava suunnitelma, joka mahdollistaa paikallisten kylien spontaanin tutkimisen. Lähetän koko ryhmälle lopullisen vahvistusviestin, kun ensisijaiset varaukset on varmistettu. Erinomainen. Otan vastuulleni jaetun budjetin hallinnan ja varmistan, että kaikki talletukset maksetaan ajoissa. Odotan tätä matkaa innolla. Se on täydellinen tapa juhlistaa yhdessä näin erityistä tilaisuutta. Olen täysin samaa mieltä. Onnistunut ryhmämatka on huolellisen suunnittelun ja jaetun seikkailumielen tulos. Oppitunti 21. Aamun tyyneys. Olen huomannut, että tuottavuuteni kasvaa merkittävästi, kun omistan päiväni ensimmäisen tunnin hiljaiselle pohdinnalle. Se kuulostaa rentouttavalta, mutta yleensä teen omani kiireessä, koska tunnen lähestyvien deadlinejen painetta. On tärkeää aloittaa aamu rauhallisesti, jotta henkinen vireys säilyy koko päivän. Sosiaalisessa mediassa on paljon hypeä aamurutiini trendistä, mutta minun on vaikea toteuttaa sitä. Vaikka aihe onkin trendikäs, digitaalisten häiriötekijöiden välttämisen hyödyt herätessä ovat varsin merkittäviä ja todellisia. On kiistanalaista, onko aamuviideltä herääminen todella välttämätöntä korkean ammatillisen menestyksen saavuttamiseksi. Uskon, että tarkka aika on vähemmän tärkeää kuin sen hiljaisuuden laatu, jota viljelet ennen työskentelyn aloittamista. Ehdotatteko, että minun pitäisi välttää työkirjeenvaihdon tarkistamista ennen kuin olen saapunut toimistolle? Mielen herääminen ilman ulkoisia vaatimuksia voi todellakin estää aamuahdistuksen puhkeamisen. Yritän herätä huomenna puoli tuntia aikaisemmin nauttiakseni rauhassa aamiaisen ilman kännykkääni. Saatat huomata, että kiireettömyys itse asiassa antaa sinulle mahdollisuuden suorittaa seuraavat tehtäväsi tehokkaammin. Huomaan, että kiireessäni teen usein pieniä hallinnollisia virheitä, joiden korjaaminen vie enemmän aikaa myöhemmin. Se on yleinen kokemus. Kiire on usein tarkkuuden vihollinen ammatillisessa työssämme. Olen utelias, sisällytätkö sinäkin liikuntaa tai meditaatiota aamurutiineihisi? Pidän parempana lyhyttä meditaatiohetkeä, jota seuraa kirjan lukeminen, jolla ei ole yhteyttä nykyiseen toimialaamme. Otan ehdottomasti neuvosi huomioon. Rauhallisempi siirtyminen työpäivään kuulostaa minusta erittäin houkuttelevalta. Se on asteittainen prosessi, mutta pitkän aikavälin vaikutus yleiseen hyvinvointiisi on kiistatta positiivinen. Aloitan viemällä puhelimeni tänä iltana toiseen huoneeseen, jotta en tunne kiusausta tarttua siihen. Se on erinomainen ensimmäinen askel kohti aamusi takaisin ottamista ja keskittymiskyvyn parantamista tulevaa päivää varten. Oppitunti 22. Lääketieteellinen valmistautuminen. Ymmärrän, että toimenpide jännittää sinua, mutta täällä oleva lääkintähenkilökunta on erittäin pätevää. Ennen leikkausta äitini tulee mukaani varmistaakseen, että saan tarvitsemaani emotionaalista tukea. Se on erittäin viisas päätös. Tutun ihmisen läsnäolo lähellä voi vähentää stressitasoasi merkittävästi. Hoitajat mittaavat kuumeeni ja tarkistavat elintoimintoni heti, kun saavumme klinikalle huomenna. Robottiavusteisesta kirurgiasta, jota kirurgisi tulee käyttämään, puhutaan tällä hetkellä paljon.
Vaikka se onkin trendikäs tarkkuutensa ansiosta, se on edelleen kiistanalainen joidenkin perinteistä lähestymistapaa suosivien potilaiden keskuudessa. Olen tutkinut tämän tietyn teknologian onnistumisasteita, ja ne ovat tässä laitoksessa huomattavan korkeita. Minun on paastottava 12 tuntia ennen leikkausta, jotta anestesiasta ei tule komplikaatioita. On tärkeää noudattaa näitä ohjeita tarkasti turvallisuutesi takaamiseksi koko lääketieteellisen prosessin ajan. Olen huolissani toipumisajan pituudesta ja siitä, kuinka kauan en pysty palaamaan töihin. Lääkäri mainitsi, että sinun pitäisi pystyä palaamaan normaaliin toimintaasi 10–14 päivän kuluessa. Käytän tuon ajan levätäkseni kunnolla ja lukeakseni kirjallisuutta, jota olen aikonut lukea. Tuon sinulle mielelläni terveellisiä aterioita ja tarvitsemiasi kirjoja kotona toipuessasi. Ystävällisyyttänne arvostetaan suuresti, sillä minusta liikkumattomuuden ajatus on melko turhauttavaa. Meidän on asetettava fyysinen paranemisesi kaiken muun edelle seuraavien viikkojen aikana varmistaaksemme täydellisen toipumisen. Soitan vakuutusyhtiöön tänä iltapäivänä varmistaakseni toimenpiteen kattavuuden. Se on järkevä hallinnollinen toimenpide, jotta sinulla ei ole taloudellisia ongelmia jälkikäteen. Tunnen itseni valmistautuneemmaksi nyt, kun olemme keskustelleet leikkauksen logistiikasta ja emotionaalisista puolista. Olen varma, että kaikki menee hyvin ja että tunnet olosi paljon paremmaksi lähitulevaisuudessa. Oppitunti 23. Asteittaiset ratkaisut. Eikö tämänpäiväinen luento kansainvälisen yhteistyön tulevaisuudesta ollut poikkeuksellisen ajatuksia herättävä? Niin se todellakin oli, arvostin professorin näkemystä siitä, että globaali harmonia ei ole tyhjä ihanne, vaan meille annettu haaste. Tämä haaste ratkaistaan vähitellen johdonmukaisen ponnistelun kautta pikemminkin kuin yhdellä, äkillisellä muutoksella. Ajatuksen ympärillä on paljon hypeä siitä, että pelkkä teknologia voi ratkaista polttavimmat humanitaariset ongelmamme. On kiistanalaista, pystyykö tekoäly todella ratkaisemaan ongelmia, jotka ovat pohjimmiltaan juurtuneet ihmisluontoon. Uskon, että lyhytaikaisten ratkaisujen korostaminen usein vie huomiomme pois systeemisen, pitkän aikavälin muutoksen tarpeesta. Meidän on ymmärrettävä, että edistystä tapahtuu usein pienissä erissä, joita on vaikea havaita reaaliajassa. Uskotko, että yksilön teot voivat todella auttaa ratkaisemaan näin valtavia maailmanlaajuisia ongelmia? Jokainen merkittävä historian liike alkoi yksilöiden kumulatiivisista teoista, jotka olivat sitoutuneet johonkin asiaan. Minusta on haastavaa pysyä optimistisena, kun uutiskiertoa hallitsevat tarinat konflikteista ja pysähtyneisyydestä. On hyödyllistä muistaa, että jopa historian monimutkaisimmat ongelmat ratkesivat lopulta sinnikkyydellä. Keskityn tutkimuspaperissani diplomaattisiin strategioihin, jotka ovat aiemmin onnistuneesti estäneet alueellisia konflikteja. Se on rakentava lähestymistapa. Aiempien onnistumisten analysointi voi tarjota hyödyllisen suunnitelman nykyisiin vaikeuksiimme. Olen utelias, miten voimme kannustaa nuorempaa sukupolvea pitämään globaalia kansalaisuutta henkilökohtaisena vasemmistoliittotuuna. Koulutus on ensisijainen työkalu empatian ja yhteyden tunteen edistämiseen muuhun maailmaan. Pyrin omiin tutkimuksiini sisällyttämään monipuolisempia näkökulmia laajentaakseni ymmärrystäni näistä aiheista. Laaja näkökulma on välttämätön kaikille, jotka haluavat merkityksellisesti edistää globaalin yhteiskuntamme kehitystä.
Olen iloinen, että kävimme tämän keskustelun. Se on antanut minulle paljon vakaamman näkökulman tulevaisuuteen. Olen samaa mieltä kanssasi. Näiden vaikeiden kysymysten pohtiminen on ensimmäinen askel kohti käytännöllisten ja kestävien ratkaisujen löytämistä. Oppitunti 24. Viikonloppusuunnitelmat. Työviikko on jo melkein lopussa, ja sääennuste seuraaville 2 päivälle näyttää varsin suotuisalta. Hei, oletko tehnyt jo suunnitelmia viikonlopulle? Mietin vielä vaihtoehtojani lauantaille ja sunnuntaille. Ei vielä. Miksi? Onko sinulla mielessäsi jotain, mikä voisi kiinnostaa meitä molempia? Keskustan Kansallisgalleriassa juuri avatusta uudesta taidenäyttelystä on tällä hetkellä paljon hypeä. Olen kuullut, että se on melko trendikäs tapahtuma, jossa esiintyy useita nykytaiteilijoita eri puolilta mannerta. Se on hieman kiistanalainen installaatioiden abstraktin luonteen vuoksi, mutta olen erittäin utelias näkemään sen. Mielestäni kiistanalaisen taiteen kokeminen on usein älyllisesti stimuloivampaa kuin perintaisempien teosten katsominen. Haluaisitko lähteä seuraani lauantai-aamuna ennen kuin väkijoukot kasvavat liian suuriksi ja ylivoimaisiksi? Liityn mielelläni seuraasi, ehkä voisimme sen jälkeen nauttia virallisen lounaan läheisessä uudessa bistrossa. Kuulostaa loistavalta suunnitelmalta, teen meille pöytävarauksen varmistaakseni pöydän. Aiotko käyttää loppupäivän sunnuntaistasi valmistautumalla tulevaan esitykseemme maanantai-aamuna? Mieluummin teen ammatilliset valmisteluni valmiiksi perjantai-iltana, jotta voi nauttia koko lepopäivästä. Se on hyvin kurinalainen lähestymistapa, jota minun pitäisi luultavasti yrittää omaksua oman työ- ja yksityiselämäni tasapainottamiseksi. Huomaan olevani paljon luovempi ja keskittyneempi, kun annan itselleni täydellisen tauon työhön liittyvistä ajatuksista. Olen samaa mieltä, tuottavuuttamme parantaa usein se, kuinka laadukasta vapaa-aikaa annamme itsellemme viikonloppuisin. Lähetän sinulle viestin näyttelyn tarkemmasta ajankohdasta ja paikasta, kun olen tarkistanut aikataulun. Erinomaista. Varmistan, että olen täsmällinen, jotta voimme maksimoida aikamme gallerian tutkimiseen yhdessä. Odotan tätä todella innolla. Se tulee olemaan virkistävä vaihtelu tavanomaiseen työympäristöömme. Minäkin tunnen samoin. Annoskulttuuria ja miellyttävä lounas ovat juuri sitä, mitä tarvitsen tämän viikon päätteeksi. Oppitunti 25. Luotettava yhteys. Olen iloinen nähdessäni, että tämän uuden laitoksen tekninen infrastruktuuri on niin edistynyt kuin esitteessä väitettiin. Onko yhteys nopea ja luotettava dataintensiivisten tehtäviesi kannalta? Minun on varmistettava, ettei videopuheluni keskeydy. Kyllä, Wi-Fi on täällä erinomainen. Se on huomattavasti nopeampi kuin palvelu, jota käytimme edellisessä sijainnissamme. Siirtyminen 5. sukupolven langattomaan teknologiaan on täynnä hypeä kaupunkien liikekeskuksissa, kuten tässä. Vaikka se onkin trendikästä nopeuden vuoksi, verkkotornien sijoittelu on edelleen kiistanalainen aihe paikallispolitiikassa. Uskon, että vakaa internetyhteys on nykyään yhtä välttämätön yritykselle kuin sähkö tai juokseva vesi. Suoritan viimeisen tietoturvatarkistuksen yksityisverkossa ennen kuin aloitamme luottamuksellisten asiakastiedostojen siirtämisen. Huomaatko, että verkon nopeudella on suora vaikutus yleiseen ammatilliseen tyytyväisyyteen päivän aikana? Ehdottomasti, tekniset viivästykset voivat olla uskomattoman turhauttavia, kun työskentelemme niin tiukkojen aikarajojen puitteissa. Ilmoitan johdolle, että olemme erittäin tyytyväisiä tämän työtilan nykyisiin teknologisiin järjestelyihin.
Se on hyvä ajatus. Positiivinen palaute on usein aivan yhtä tärkeää kuin ongelmien raportointi niiden ilmetessä. Mielestäni käyttämiemme työkalujen luotettavuus antaa meille mahdollisuuden keskittyä kokonaan luovan tuotoksen laatuun. Kun teknologia toimii saumattomasti, siitä tulee lähes näkymätön, mikä mahdollistaa luonnollisemman työnkulun. Aloitan nyt puhelinkonferenssini luottaen siihen, että signaali pysyy vahvana koko esityksen ajan. Jatkan tutkimustani, kerrodan minulle, jos yhteysnopeudessa ilmenee odottamattomia vaihteluita. Arvostan teknistä tukeanne, se antaa minulle paljon mielenrauhaa esittäessäni hallitukselle. On minun vastuullani varmistaa, että digitaalinen ympäristömme on optimoitu yhteistä menestystämme varten tänään. Olen varma, että tästä tulee yksi tuottavimmista sessioistamme sitten muuton tähän ammatilliseen keskukseen. Olen samaa mieltä optimismistasi, oikeat työkalut ja luotettava ympäristö ovat laadukkaan työn perusta.